Tervehdys, minä olen Herra Monotoni ja jatketaan Terror from the Deepia. Tosin, joo, tällä kertaa täytyy tehdä pikku kikkailu. Mä tein tuossa välissä pientä tutkimusta ja todellakin tämä pelaaminen oli jumissa, tai on yhä jumissa. Mutta se voidaan pelastaa. Eli täältä. No, minnekäs se nyt katos? No niin. Eli joo, ongelma on siis se, että pelissä etenemiseen tarvitaan Deep Onein elävä terroristi. Mutta niitä ei enää esiinny pelissä. Paitsi jos sattuisi tulleen Killmanien toi terroristitehtävä, mutta niitä ei enää todennäköisesti tule ollenkaan. Tulee vaan tasotheja ja lobstermaneja ja niin, no käytännössä niitä. Eli ihan mahdotonta. Toinen vaihtoehto olisi tallentaa, aloittaa alusta tämä peli, mutta siihen mä vitti lähteä. Joten tehdään tämmöinen kikka. Eli tässä on itemit ykköspaselta. Lisätään sinne yksi elossa oleva Deep One -terroristi. Ja tallennetaan. Sitten siirrytään takaisin peliin. Nyt meillä on... Mikä save tää oli? Joo, täällä tapahtuu näköjään kaiken moista. Miksi toi on tuolla? Tota noin. Tässä on tainnut tapahtua pikku juttu. Joo. Katsotaanpas mitä Tritonilla oli. Myy erota. Joo, kun mä tein tässä pieniä... Joo, kirus ihmisen ruumiita. Joo, eli nyt on... Asetukset väärin. Tai peli, tallennus on väärä. Mä selitän kohta, mutta mun täytyy pyöräyttää pikku juttu tässä välissä. No niin, nyt ollaan oikeassa saveissa. Toi joo, toi äsken johtui siitä, että mä ajoin pikkusia NS-simulaatioita, että miten tää peli etenee. Mä koitin jo tätä kerran, että lisätään tää Deep One -terroristi tonne paseen. Ja siinä todellakin käy näin, että se ilmestyy tonne tutkittavaksi. Ja sitten nyt tulee koko Ion Armorit, Magnetic Armorit, tankit, kaikki mahdollinen. Mutta ei pääse vielä viimeiseen tehtävään. Sitä ei vaikka on tutkittu commanderit sun muut. Niin se piti testata aika pitkälle, pyöritellä ihan vaan tätä peliä. Sitten mä lisäsin Lobster Commandereitakin tonne baseen siinä testissä. Ja nyt on varmistettu, että tämä peli ei ole enää jumissa. Ainoastaan se, mitä nyt pitää tehdä, onkin, että tutkii ton loppuun ton Deep One -terroristin ja sen jälkeiset teknologiat. Ja sen jälkeen pitää hakea uusi Lobster Commander, joka vapauttaa sen Teoletin tehtävän, joka on se vihollisten pääpase. Niin. Eli... Joo, eli työtä riittää vielä. Siinä kun ne commanderit tuli tutkittua kuitenkin, eikä ollut Deep One -terroristia. Mulla olisi ollut tarpeeksi niitä commandereita siellä, mutta... No, siihen ei voi sanoa muuta kuin, että paska säkä. Tää on nyt tehtävä sitten näin. Nyt ei oikeastaan niin kuin haluaisi edes tehdä mitään tehtäviä. Tässä välissä, kun
Ai, toi oli erittäin suuri. En mä tiedä, kannattaako... Siellä oli tasoot ja... Et antaako... Ne on ammuttu kuitenkin alas. Antaa olla siellä. Joo, tosa... Sitten mä koitin niissä mun testeissä tätäkin, että... Et onko Divan terroristeja tossa aluksessa, joka nyt matkaa? Koska siellä lukee kirusihminen ja se on suuri. Mutta ei. Siellä oli pelkkiä kilmäneä. Joo, toi ei saa kiistä. Mikä ihmeen sekaryhmä luki tuossa? Triton. Laitetaanpas... tommonen mukaan. Ja... eipä siinä muuta. Olikos... näitä? Ei, muuten on valoja. Valoja tarvitaan ehdottomasti. Ai niin. Ja pasissa ei ole tilaa. Oho, kanuna on voimanlähde lipas. Niitä on muutama. Poistetaan niitä. No, jätetään pistooleita muutama. Jos ne hyökkää tänne paselle, niin on se hyvä olla näitä kaikkia. Vähän liikaa. Joo, noitakaan mä en käytä. Noita tarvitaan sitten, kun saa tankkiteknologiat. Tätä voi valmistaa tarpeen tulle. Noin. Ja riittäisköhän nyt tila. Loistavaa. Joo. No niin, syväläisterroristi. Ja siellä se on. Ionipanssari. Oho. Tasootti saattue alus. Tulikos? Ei ne vielä tullut. Mut nyt toisaalta voisi lähettää Tritonin tonne. Jaa, täällä on ilman aseitakin porukkaa. Aika sekalaista varustusta tulee. Ja mitä tää on? Joo. Ja niin... Nää niin tässä olisi nyt näitä hiton. Tää antaa parempaa väkeä. Tää oli se, minkä toi tunnisti sekaryhmä ykköseksi, kenties. Katsotaan, mitä se tarkoittaa. Toi on tasootti ainakin. Miksei tää näe sitä?
Nice. Mugi. No, voin mä olla väärässäkin. Mun mielestä sen luki sekaryhmä 1. Ei tää pysty varmaan. Joo. Joo, toi pystyy ampun ehkä. Ja no se on semmoisessa kulmassa, että ehkä ois voinut... Jaa, damage. Easy. Oho. No. Huh. Philip Newman. Nice. Sehän sniputtaa oikein. Jaa, se on täällä. Oh damn. Kävelin liian pitkällekin vielä kaiken lisäksi. No. Tää on tietty vähän arveluttavaa, kun tässä on nytten save-tiedosto editoitu. Mutta tosiaan toinen vaihtoehto olisi ollut aloittaa alusta. Mikä tietysti olisi ihan jees, ei tää ole huono peli sillä, että voisi tehdä kaiken vähän paremmin seuraavalla kertaa. Mutta säästetään nyt vähän vaivaa. Tää on kuitenkin siis... Tää on ihan hemmetin vaikea sitten tästä eteenpäinkin vielä, niin... Ja... No, en oo tehnyt tää itselleni helpoksi, kun en aikaisemmin tutkinut tota armoriasiaa, että miten se hoidetaan. Ehkä ois saanut sen jopa sen Divan terroristin elävänä oikeesti. Kai siinä. Ei kai se haittaa. Toi Research 3 on kyllä niin kuin aika huonosti suunniteltu. Jos kaikki riippuu siitä, että saat on yhden vihollisen henkisä, sit ei kerrota missään. Ja sitten niitä ei enää tietyn ajan jälkeen tuukkan tehtävissä vastaan, niin... Niin aika veemäistä. Rupesin katselemaan, että joo, OPS:ssä pitäisi olla kaikki ok. Joo. Stream Deck vaan sanoo, että, tai puoliksi sanoo, että äänittää, ei äänitä, mut kyllä äänittää toi OPS. Pientä bugia ilmassa. Oho, niitä on kaksi. Toi onkin muuten ikävä. Siinä on huono heittää granaattiakaan. Oho. Toi tyyppi tarvii mitali. Huhhuh. Ah, täällä on ihan hemmetisti porukkaa nyt. Hmm.
Mitä siellä niin kuin olisi? Tasootteja. Eli sinällään ei hirveän pahaa. Mutta olisi kiva saada tutkittua nuo armorit ja sitten pääsisi jauhaa vähän enemmän näitä. Pitäisi hyökätä sinne vihollisen paaseenkin ennen kuin se alkaa vaikuttaa jotenkin, että voi olla, että lähtee tästä XCOM-ohjelmasta joku maa, joka on sen lähellä. Mhm. Mitä tapahtuu? Se oli jotain outoa. Ai vitsi, tää meni muuten huonoon paikkaan. Hieno heitto. En tiedä sitten, että tarviiko näistä ylennetyistä pitää niin hyvää huolta. Koska siinähän tuli se ihan yksi vaippi, että kaikki kuoli siinä yhdellä tehtävällä. Ja sitten yhtäkkiä ne ruukiet, tai siis matruusit, sai ylennykset komentajaksi asti yhden tehtävän jälkeen, jos mä näin oikein. Tuo ylennysjärjestelmä on kenties vähän rikki. Tai se on suunniteltu vähän hassuksi. Siellä se tepastelee. Oho. No vitsi. Joo. Tuollakin joku vai? Okei. Se pökertyi ilmeisesti sinne. Noniin, ionipanssari. Loistavaa. Miksi ei tää ollut tuotanto päällä? Nää onkin näköjään halpoja. Joo, taas tulee kuljetustehtävä. Jaa, niin. Oho. Mitä? Okei. Joo, mä klikkasin jotain ohi.
Nyt siirryttiin ionipanssariaikaan. Tää peli on ollut ihan tarpeettoman vaikea, kun ei ole kunnon panssareita. No, mä en tiedä kannattaako niitä magneettiarmoreita ostaakaan muuta kuin päällystölle. No. Muukalaissoluttautuminen. Toi Pase olisi kiva hoitaa vielä tässä kuussa. Mutta ne on aina vaarallisia. Vaikka olisikin hyvä varustus. Katsotaas. Panssarit nousee 10. Kannattaako se? Ja sit siinä on se lento-ominaisuus kyllä, että... Ja nyt tulee uusi hävittäjäsukellusvene. Täytyy ottaa pari tollasta ainakin. Noi maksaa siis meinaan ihan sikana enemmän. Pari, 4. Joo, ei tonne välttämättä ehdi tonne Paseen. Jos haluaa noi magneettiset. Ja Tritonin lentoaikakin on nyt sen verran. Mut joo, nyt olisi ionipanssarit. Se on sitten, että kuinka paljon ne oikeasti kestää enemmän käytännössä. Niin mulle siitä mitä haju. Että mitä noi pisteet tarkoittaa. Löytyisikö täältä? Toi. No siinähän se on. Akvan muovipanssari. Eli panssari tuplaantuu. Takapanssari kolminkertaistuu ylitte. Ja etupanssarikin yli tuplaantuu. Joo. Eli voidaan sanoa, että niistä voi olla jotain apua. Mutta ennen kuin voidaan hyökätä Paseen. Tarvitaan hajotusammuksia. Kaikki oli tyytyväisiä. Kuukausiarvio hemmeti hyvä. Tulot, ylläpito. Joo, no sehän meni loistavasti. Niin, ei ton Basen tuhoamisessa ei nyt... Ei ole kiirettä. Toi. Nää on pääasiallinen. Ase, mitä täällä käytetään. Aluksessa on nyt parhaat tyypit. Ja varustus mä just katoinkin. Okei. Eli lähdetään. Ai niin. Yksi juttu. Meinaan kemialliset valonlähteet. Tritoni matkaan. Ei, Samperi. No, toi ajaa
prioriteetissa kaiken ohi nyt. Hummerimiehiä hyvin pieni. Joo, joo. Hei! Mistäs toinen nappila on ilmestynyt? Herkiskanttiseltä. Paseja tulee nopeampaa, kun tehtiin tuhoa. Mikä ei ole paljon sanottu mun tuhoustahdilla. Okei, okay, artefakti kohde. Voi että näitten kanssa. Oho, se meni ylipaino. No, ei se mitään. Noin. Mikä? M-voima? What? Onks toi aina ollut tuossa toi teksti? Ai että. Joo. Ja varovaisella taktiikalla liikkeellä. Joo, tää on kulma. Oi samperi. Se onkin lähellä. Damn. Tosta jos ampuu vielä omaa selkään, niin... Just, mä ajattelin, että tuolla on. Ah, vaarallista. Samperi, mikä laukaus. Oho. Headshot. Kaksi. Oh damn. Nonni. Nyt on käytetty aika paljon perinteisiä aseita, vaikka on artefakti kohde, niin... Tasapainotellaas vähän uudelleen. Okei,
Jaa, toi on tommonen. Voi vitsi. Mä en tiedä, pystyykö tonne edes ampuu. Ohjuksella. Hei, tuossa on ovi. Noi. Perinteisiä aseita tullut käytetty aika paljon, joo tosiaan. Mutta tää magneettiarmori, niin tää tuo vähän lisää itsevarmuutta peliin. Katsotaan, onko se turhaa kuvitelmaa. Ja sanoinko mä magneettiarmori? Ioniarmori, koska täällä on vaan muutamalla magneettiset ioniarmorit. Tässä rakennus. Oi samperi. Joku osui sitä päähän, mutta ei vaurioita. Tollasta ei tapahtuisi muovipanssarin kanssa. Onkohan tapahtunut? Tämä aina joskus on selvinnyt osumista, mutta hetkinen. Taas noi pyramidit näyttää oudoilta, niin oho. Miten vaan. Niin meinaa hämätä silmää. Otetaan tainnutusasekin siitä mukaan. Oi! Ah, hitto. Kesti granaati. Tota ei tapahtuisi muovipanssarin kanssa, se on todettu. No toho. Aha. Joo. Mikä nyt on? Eli ihan kentän reunassa ei kannata käyttää näitä. What? S-
se ei räjähtänytkään niin kuin mä toivoin. Sanotaanko näin? Joo. Onkohan se tasoittisotilas sen ton äskösen takana? Vitsi, tai en ottanut granaatista. Niin, no. Voi hitsi, mä en laittanut näitä valoja jakoon. En auttaisi tota yhtä tuo. Ei mitään. Hei. Mitäs hittoa? Aha. No siinähän se onkin. Ai tääkin näkee se. Noin, olisikohan ollut viimeinen. On täällä vielä kenttää kyllä. Noni. Toi M-voima häiritsee tossa. Ei kahta asetta. Mä en koita heittää ton MH-lukijan tohon. Oho, 4 ammusta jäljellä. Otetaan tuore ase. 10, 15. No, kai siellä on ok. No niin, ja nyt on tää. Joo, elikkä juu, voi tulla yhden kierroksen alas. Ihan turvallisesti. Kaikki on siellä ykkösessä. Sitten pitäisi etsiä se solariumi. Täällä ei onneksi ole lähemmäksi 100 vihollista. Tähän meni viimeksi helpolla. Joo, layoutti vastaa edellistä. Jaha, siinä on magneettinen. Tää on kyllä mielenkiintoinen, että tässä on tämmöset pystykuilut alas asti.
Jos, eli noi on vähän erillään toisistaan. On niitä ilmeisesti aika paljon. Kestää niiden vuoro niin pitkään. Ok, oliko kellään? Ei ole lamppuja. Damn. Taas tää perinteinen. Eli aika varovaisesti mennään. Täytyy saada vähän kuvaa tästä tilanteesta ennen. No niin, siinä. Voidaan samalla testata tämä. Ei tulilinjaa. Että lukeminenkin vaatii tulilinjan. Selvä. Joo. Eli kun mä rajoitin niitä peijasivoimia tähän peliin, niin se kusee tietenkin omat myös, mutta mä en arvannut, että lukijakin. Joku on hississä. Joo, terve vaan. Oi vitsi. Mä olenkin jättänyt nämä kaikki tänne ylös asti. Nyt voisi olla vähän asiallisempaa ottaa tämmönen. 22. Ois se riittänyt. Hetkinen. Oho. Nyt onkin aikamoinen määrä noita syöjiä. Tää alku on vähän. Vähän tämmöstä. Ok. Mitäs täällä? No siinä on se yksi. Damn. No hitto. Nyt se saa kyllä... Ei saanut opportunity. Ja se hiton syöjä jossain. Lähistöllä. No, siinä on yksi. Onkohan tää sama? Jos se olisi mennyt tänne, tai tullut tänne toiselle puolelle. Jaa.
Ammutaan nyt tuolla. Joo. Seuraava vuoro, niin voisi jäädä tonne alas. Vähän tuntuu siltä. Oho. No tolle ei enää opportunityä ainakaan. Samperi. Oho. Aha. Just. Okei, ei olisi kannattanut mennä alas. Joo, nää hyökkäs niinku ihan täysin. Voi hemmetti. Pitäisikö perääntyä ihan ylös? Elävänä tuli jotain. No, tää on tommonen tyyppi. Toi on niin veemäinen vastus kuin olla ja voi. No. Ei paljon panssarita auta tuota puremaa vastaan eikä niitten dildoja vastaan. Ja toikin on haavoittunut muuten aika pahoin. Medikittejä ei välttämättä ole saatavilla. Onneksi niillä rivit rakoilee. Joo. Eli miltä se näytti se base? Tai siis se solarium. Muistais. Hitto. Medikitti olisi kova sana. No, saan aika hyvät tappiot jo. Ehe. Heis. Noni. Toi on... No, veemäisin vihollinen ehkä.
Ehkä. Kolho. Hetkinen. Toi muuten voisi olla. Sehän oli sillai... Pelkkiä disruptoreita. Se oli sillai... Oliko se loppujen lopuksi kolmoskerroksessa? Mä en nyt kaipaisi yhtään lisämenetyksiä tähän. No sepässä siellä onkin, joo. Kai tääkin on tutkittavaa. Noni, siellä on joku. Joo. Täytyy vähän ottaa muuten vihollisilta aseita. Raskas terminen peitsi. Ei kiitos. Ai. Ei vitsi. Hitto, noita riittää nyt. Onpas erikoista. Jaa, niin toi. Mä unohdin jo. En mä kyllä tiedä, miksi mä noita ottaisin elävänä, mutta... Kun lobsterien komentaja on se, mitä tarvitaan. Onks tuokin muka joku? Joo, hitto kun ei... Ei nyt muista, onko medikittiä. Tuolla on kasa laitteita, mutta se olisi liian kaukana. Jaa, siinähän se. Voi voi.
Hitto, kun tuo ylhäälläkin on tommosia tiloja. Joo, siinähän. Se oli. Joo. No, tää kuolee nyt. Toi kävi jo ylhäällä. Noin. Vähän tuli myöhässä toi ääni. Joo, se on tutkittu. What? Oh, fuck. Voi hitto. Tää on jokin erikoinen luola tuolla oikein. No, ei voi mitään. Mä en tiedä. Kun se... Joo, toi hissi on ainut tie. Oh, nyt se syöjä tulee sitten. Mitä ihmettä? Jaha. Joo, nyt se on varmasti tutkittu. Olisikohan tuolla se laite? Eikö se... Tää näyttää meinaa nyt tutulta. Hello. Oi paska. Tää oli vähän niinku pakollinen, kun siellä on se syöjäkin, niin... No, Ion armori onneksi kestää. Eiku hetkinen.
Mikäs toi on? Kummassa se oli viimeksi? Mun mielestä oli tää raput ylös ja kolmanteen kerrokseen. Mutta meninkö mä sen jälkeen sitten kuitenkin tonne toiseen? No, onko se tällä porukalla? Ei oo disruptoria. Hitto, se syöjä. Se muuten taisi laskonen puki tuolla. 38, oi hitto. Tuolla on liikaa ylipainoa. Joo, en sano mitään. Millainen... Vai alkoi sen neljänteen kerrokseen tämän tornin kautta? Se voi olla vaikka semmonenkin. Joo, nyt sekin on tutkittu. Aha, se on siinä hississä. Disruptory. Toi tarvii lisää jo voimia tonne, mutta tosta ei oo apua. Niin paljon. Tostakaan ei nyt paljon apua. Se meni kätsysti. Joo. Sehän. Joo, täällä ei ollut mitään. Mielenkiintoista. Toi on se solariumi. Sitten tarvitsisi tää tilanne ratkaista. Joo, no en mä oikein keksi muuta kuin, että helvetisti väkeä tänne ja toivotaan, että joku osuu. Eikö se nyt sitten? No, ei ole siirtynyt. Thank you.
Niin, juuri näin. Joo. Se tuli ihan vitun vapaasti sieltä alas. Oho. Armorista läpi tollain vaan. Aha. Ei niin kuin, ei saatana oikeesti. Mitä? Ei se on mitään järkeä, kuinka huonosti voi mennä. Osumatarkkuus 140 aseessa ja siitä seinää. Mutta se saattoi olla joku, että tolla ei saa ampua vain yhden pisteen kautta, muuten voi käydä noin. No niin, sieltä tulee. Joo, se kuoli. Jaha. Just. Mitä? Ei helvetti. Siis uskomatonta paskaa. Aha, ja taas ohi. Joo. Hoho. Joo, elikkä peräännytään. Ei tässä saatana toi niinku mitään. Ihmiset ei osaa ampua, vaikka vihollinen tulee kohti. Vihollinen lyö siitä vierestä oman kuoliaaksi. Ei voi ampua. Tämä on kyllä ihan persestö ja opportunity tässä. Ei, niin kuin, ei mitään. No niin, ja sieltä tulee syökö lisää. Kato, joku ampui takaisin. No niin, syö sitten sen. Oho. Oho. Kuka nyt vielä? Ai niin, niitä on noin paljon. Ja nyt se on yhä niin saat perinvaarallinen. Ai vieläkin yksi. Mitä? Kuka toi nyt sitten on jo? Lisääntyykö ne keskenäänkin jo siellä? Hemmettiviä. Tämän takia toi on niin kuin ehkä veemäisin vihollinen koko pelissä. Yhtäkkiä tilanne muuttui täysin. Noniin, kuolleita, miinus 8 tyyppiä kuoli. No ei se oo paha, niin voi korvata heti uusilla. Aivan erinomaiset pisteet. Joo. Niin, siinä meni. No. Joo, joo. Paljon sitä Jerbeettiäkin on jäljellä. Sitä kyllä onneksi Terror from the Deepissä on aika paljon toisin kuin Elleriumia ykkössä. Toi poistuu kohta näköpiiristä. Mut joo, eiköhän tässä ollut ihan tarpeeksi. Sait on artefaktisaitin vedettyä ja katsotaan ensi kerralla. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.